Hei ja tervetuloa taas kuuntelemaan Riemukast podcastia. Terve ja tervehdys. Täällä sun seurassa on... Kuka täällä on? Kuka täällä on? Ketä täällä on? Täällä on Janne. Ja Johanna. Wow. Jihaa. Ja nyt viisuttaa aikaisemmin kuin yleensä. Joo, tässä taas viisutellaan. Mutta ekana kaikkein tärkein asia, eli Janne, sulla oli maailman ennätys. Kerro siitä. Päivän tärkein asia. Kyllä. Niin, minulla oli maailman ennätys ja ehkä toivottavasti, kun tämä jakso julkaistaan, niin se voi olla minulla jopa taaskin, kuka tietää. Että tämmöistä rupesin harrastamaan tuolla minun Twitch-kanavallani, kun minä striimaan pelejä, niin minä rupesin myös speedrunnaamaan Fellowship of the Ringia ja minä sain siinä maailman ennätyksen. Wuhuu! Yay! 55 minuuttia 37 sekuntia minun aika siinä ja se oli maailman ennätys 12 päivää. Aikaisempi maailmanmestari otti sen sitten takaisin vähän uusilla tempuilla, uusilla tekniikoilla. No, mutta sä pistät paremmaksi. Minä yritän kovaa. Minä olen opetellut näitä uusia tekniikoita ja kannattaa katsella mun Twitchiä, kuule, siellä tapahtuu. Mutta sitten tähän uuden musiikin kilpailuun. Kyllä. Suomen Euroviisu-edustaja valitaan suorassa UMK-finaalilähetyksessä 10. helmikuuta kello 21. Tampereen Nokia-areena on paikkana. Kyllä vain. Mitkä on sun ensivaikutelmat heti alkuun kattauksesta? Tasona vähintään aika tasainen. Ei ole mitään silleen sysihuonoa kakkaa siellä, mutta ei ole mitään selvää voittajaakaan tässä vaiheessa. Ei sille, että... Ei olla nähty sitä lavashowta vielä. Pitää katsoa, mikä sitten lavalla lyö itteensä läpi. Se vähän tuntuu ehkä siitä olevan kiinni nyt, että ei ole mitään semmoista selkeää. Ehkä tällä hetkellä se taitaa olla se Sara Siipolan biisi. Mulla tuli jotenkin tässä semmoinen olo, että näitä on vaikeampi arvostella, kun ollaan niin kuin tehty näitä Euroviisujaksoja, niin sitten on jotenkin helpompi arvostella, kun ne on ulkomaalaisia artisteja. Nyt kun ne on suomalaisia ja sitten niitä arvostellaan, niin tulee sellainen olo, että voi ei, mitä jos ne kuulee, kun mä en tykkää. Tuli jotenkin sellainen, voi ei, voiko tässä nyt sanoa? Nyt voi sanoa ihan yhtä lailla, että kyllä ne osaa ottaa vastaan rakentavaa kritiikkiä, niin kuin meillä täällä Riemukastissa aina annetaan. Ja kyllä. Mutta täältä tulee hyviä vinkkejä eteenpäin kaikille uusille artisteille Suomessa. Lähdetään sitten käymään läpi näitä UMK-kilpailijoita ja käydään näitä läpi nyt siinä finaalin esiintymisjärjestyksessä. Ensimmäisenä on Sini Sabotage ja hän kilpailee biisillä Kuori mua. Sini Sabotage on 37-vuotias räppäri ja DJ. Hän kertoo löytäneensä uudenlaista intoa uralleen UMK:sta. Hän toivoo, että tämä olisi fresh start ja samalla tämä hänen osallistumisensa juhlistaa sitä, mitä kaikkea hän on saanut aikaiseksi 10 vuoden aikana. Hän tuli tunnetuksi vuonna 2013, kun julkaistiin se Levikset repee -biisi. Ja hän oli myös Idols-ohjelmassa tuomarina sinä samana vuonna ja nousi nopeasti kaikkien tuntemaksi. Tämä biisi Kuori mua kuvastaa sitä, kuinka meissä kaikissa on monta kerrosta. Löysitkö biisistä kerroksia? No jaa, itse pidin sitä kyllä biisinä aika pintapuolisena. Se oli semmoinen biisi kyllä, että kai se oli semmoinen kyllä ihan hauska pane mua biisi. Mutta Mun mielestä Sipuli ei ole mitenkään seksikäs. Ei se tietenkään Sipuli ole kovin seksikäs. Joo. Shrek tykkää. Sehän sanoikin, että hän ei sano, että Kuori mua niin kuin sipuli, vaan niin kuin onjonia. Ehkä se sitten, kun sen pistää englanniksi, niin se sitten kuulostaa seksikkäämmältä. Ihan hauskat sanat ne on. Onjoni ja unboxaaminen ja muita englanninkielisiä sanoja väännetty suomeen, että kyllä ehkä siinä onkin kerroksia. Monia kielellisiä kerroksia. Genius. Siis jos tykkää siitä Levikset repee, niin sitten ehkä tykkää tästäkin. Siis tämän tyylinen musiikki ei nyt ole ehkä sitä
ominta, mitä tykkään kuunnella. Mut En siis erityisesti kuuntele ihan- itsekään, mutta mennään eteenpäin. Paitsi siihen musiikkivideo, se oli ärsyttävä, miten se söi sitä munkkia siinä. ja se lopettaa vielä siihen. Sen olisi pitänyt syödä sipulia. Niinpä, miksi se syö jotain munkkia? Että niin kuin, eihän tässä itse asiassa ole mitään johdonmukaista. Hyvä meininki. No niin, No niin, hyvin meni ja eteenpäin. eteenpäin. Sitten on tokana Cyan Kicks biisillä Dancing with Demons. Tämä on helsinkiläinen alternative rock-yhtye, joka on ollut toiminnassa vuodesta 2016. Bändin jäseniä on Susanna Alexandra, joka laulaa, kitaraa soittaa Niila Perkkiö, bassoa soittaa Leevi Erkkilä ja rummuissa on Pietari Reijonen. Yhtye yhdistelee musiikissaan raskasta rockmusiikkia, pop-melodioita sekä elektronisia soittimia. Vuonna 2022 yhtye osallistui UMK-kilpailuun Hurricane-kappaleella ja sijoittui silloin toiseksi. Ja mulla ei ole tästä mitään muistikuvaa. Mä en muista. Well, tämä lupaa hyvää. Siis kun mehän ollaan tehty tällöin jo näitä niinku Euroviisujaksoja, niin mä mietin, että miksi mä muista tästä UMKsta niinku yhtään mitään. En minäkään muista. Me ollaan tehty näitä liikaa. Mm-hmm. No, mutta bändin jäsenet kertovat toisistaan seuraavaa. He sanovat, että Susanna on tunteella elävä ja Pietari puolestaan on bändin järjen ääni ja he välillä sitten ottaa yhteen tämän takia, kun on vastakkaiset ajatukset tai tapa olla. Indeed. Ja Leevi on rauhallinen, luotettava ja hauska ja Niila puolestaan on bändin vetävä voima, jolla on visio. Tämä heidän kilpailubiisi Dancing with Demons kertoo siitä, miten vapauttavaa on näyttää omat heikkoutensa ja haavansa. Ja bändi vähän mietti sitä, että miten ihmiset suhtautuu, kun he osallistuu uudestaan, mutta he päätti sitten kuitenkin osallistua ja sanoo nyt, että he on valmiimpia tähän kisaan ja heillä on paksumpi nahka. Ja viimeksi Alexandra odotti tätä finaalia ihan kauhuissaan, mutta nyt fiilis on let's go! All right. Mä tykkäsin kyllä tästä biisistä. Tämä on ehkä miellyttävin näistä kappaleista omasta mielestäni. Eniten tämmöinen rokkaava biisi. Tässä on sitä vähän rankempaa otetta, että kyllä siinä mielessä kyllä tykkäsin. Että en tiedä, erottuuko se lopulta tarpeeksi hyvin, että se voisi mennä voittoon, mutta kyllä se vaikuttaa, että on yleisesti katson ehkä yksi suositumpia. Tässä on ehkä vähän semmoinen turhan perus pop-kertosää, että sit se ei erotu sieltä massasta, mutta laulajalla on miellyttävä ääni ja hyvä biisi. Mä lisäsin sen soittolistalle. No niin, on siinä hyvä meno. Siinä hyvä meno, ettei siinä mitään. Että tykkäsin kyllä kuunnella sitä. Ihan kiva yhdistelmä asioita ja on menevä. Ja siinä videolla sillä laulajalla oli hiukset silleen päälaella silleen jännästi ponnarilla. Kuitenkin, että niihin hiuksiin kiinnitti huomioon ja eikö se aina ole silleen, että jos sä haluat olla sellainen, että sä jäät mieleen ja tälleen, niin sit sulla pitää olla jotenkin ikoniset hiukset. Kääriälläkin oli ne. Tai sen pottakampaus pitää olla. On tärkeää, että sulla on niinku se visuaalinen brändi kohdallaan, niin ihmiset sitten muistaa se, että kyllä se tässä hyvin huomattiin, että kyllä Kääriä muistaa, kun sen kerran näkee. Biisi, joka helposti muistaa ja asukokonaisuus ja hiukset ja kaikki vähän niin kuin se, kaikki siinä sellaista, että senkin muistaa, niin se auttaa. Se selkeästi auttaa. Että. Mutta mennäänkö sitten eteenpäin? Mennään vaan. Sitten kolmantena kilpailee Jesse Markin. Hänen biisinsä nimi on Glow. Hän on 39-vuotias räppäri ja laulaja. Hänen äidinkielensä ovat suomi ja englanti. Hän syntyi Liberiassa ja muutti 6-vuotiaana isänsä kotimaasta Ghanasta Suomeen Viljakkalaan. Markin palkittiin Emma Gaalassa
2020 vuoden tulokkaana sekä kriitikoiden valintana. Markin sai vuoden 2020, siis mä en osaa enää puhua, nyt kello on niin paljon, että niin kuin kello on 10 kohti, ei tästä tule enää mitään. Wow. Markin sai vuoden 2020 teostopalkinnon esikoisalbumistaan Folk. Syksyllä 2020 Markin osallistui Tanssii tähtien kanssa -ohjelmaan, jossa hän sijoittui 7. Jesse Markinin vahvuus artistina on hänen mielestään sanoitusten tuottaminen ja se, että hän tietää mitä haluaa ja miten lähtee sitä toteuttamaan. Ja tämä Glow-biisi edustaa Jesse Markkinille tyypillistä tapaa yhdistellä itselleen tärkeitä genrejä ja tyylejä. Biisin yksi keskeisistä sanomista on älä luovuta. Kirjoittaessaan biisiä hän ajatteli myös puhuvansa itselleen. Yeah. Tämä Jesse Markkin on sanonut, että hän ei aio osallistua Euroviisuihin, jos Israel on mukana. Ja sehän on mukana. Ja sehän on mukana ja todennäköisesti pysyykin mukana, ellei Israel itse päätä jättäytyä pois. En tiedä, onko Jesse saanut jotain vähän jonkinlaista sitten vähän vastalauseita sitten tuohon statementtiinsa, että onko se siitä päässyt mitenkään epäsuosioon tai mitään. Että. On tuo somessa oli vähän semmoista kommenttia, että älkää nyt sitten tätä ainakaan äänestäkö, että kun hän ei mene sinne, niin älkää äänestäkö. Jep. Molempiin suuntiin kommentteja somessa, että siellä vaaditaan tämän Israelin poistamista kilpailusta, ja sitten osa on taas sitä, että älkää tuoko politiikkaa tänne. Ja Jep. Voitko sä lyhyesti selittää vaikka tähän väliin, mistä tässä kaikessa on kyse? Lyhyesti silleen niin kuin muutamalla lauseella, voitko selittää? Joo, muutamalla lauseella voisitko niin kuin, silleen, niin kuin, tähän niin kuin tiivistää niin kuin koko Israel-Palestiinan konfliktin. Joo, silloin 100 vuotta sitten, yli 100 vuotta sitten kirjaimellisesti, Israel, tai siis, okei, mennäänpäs nyt tähän. Kuinka paljon kelata taaksepäin? Kuinka paljon tässä pitää nyt kelata taaksepäin, joo, koska tässä voi mennä vaikka kuinka kauas. Mutta siis ihan ensimmäiseen maailmansotaan asti, kuunnelkaa meidän jakso ensimmäisestä maailmansodasta, kun se tulee. Eli meillä on siis tällainen tilanne tässä, että Gazaa hallinnoiva Hamas teki terroristi-iskun Israeliin. Siinä kuoli yli 1000 Israelin kansalaista ja yli 200 on otettu panttivangiksi Gazan puolelle. Ja tämän vuoksi Israel on päättänyt aloittaa sotatoimet Gazan sisällä ja päätavoitteenaan on käytännössä täysin tuhota Hamas-järjestö ja pakottaa tämmöinen hallinnon vaihto. Ja vähän tappaa kaikki muutkin siis samassa. Ja vähän kaikkea muutakin siinä. Ja tämä tietysti on aiheuttanut sitten paljon kansainvälistä keskustelua ja Israelin kritisoimista. Ja totta kai Israel on EBUn jäsen, ja EBU on siis tämä hallinnoiva järjestö, joka järjestää justiinsa Euroviisut. Siitä on ollut sitten paljon keskustelua siitä, että pitäisikö Israeli poistaa näistä kisoista. Samalla tavalla kuin lähiaikoina on poistettu myös Venäjä ja Valko-Venäjä. Israel on pommituksillaan tappanut nyt ainakin viime lukujen mukaan yli 25 000 siviiliä, joista 10 000 on ollut lapsia. Ja on mahdollisesti ollut lapsille kuolettavin konflikti pitkään aikaan. Ja humanitaarinen kriisi on siellä hyvinkin päällä. Vähän irvokasta sitten, jos he tulee sinne jammailemaan Euroviisulavalle. Niin, ja sellaisena se vähän niin kuin tässä nähdään. Mutta jos ne tulee, niin sitten ne kyllä nolaa itsensä, tai luulisi, että ne jää viimeiseksi, mikä sitten taas niin kuin nöyryttää heidät. Että ehkä niiden kannattaisi vaan niin kuin jäädä pois sitten kokonaan. Ehkä järkevä veto olisi jäädä pois, mutta tässä on juuri se, että Israel on kuitenkin, Israel on aktiivisesti kiillottanut
omaa kuvansa juuri Euroviisujen kautta varsinkin suvaitsena ja modernina maana, että se kuuluu vähän niin kuin osaksi vähän niin kuin heidän sitä tietyllä tapaa heidän kansainvälistä brändäystään tietyllä tapaa, että on monia niin kuin allekirjoitettu monia vetoomuksia sitten pääasiallisesti Pohjoismaissa, että totta kai Ruotsissa se vastustus on kaikkein isointa, koska Ruotsi on isäntämaa, niin siellä on kovaa vastustusta, mutta myös paljon ollut myös Suomessa nyt ja myös Islannissa ja ilmeisesti myös Irlannissa. Mutta nämä on vähän niin kuin ne pääasialliset maat, ilmeisesti jossa näitä vetomuksia on sitten lähetetty näiden maiden yleisradioille. Verrattuna siihen, että meillä on jotain 37 jäsenmaata, niin se tuntuu aika vähäiseltä. Ja siis yksi asia, mitä näissä vetomuksissa, mitä niissä sanotaan, että EBU vähän harjoittaa nyt tämmöistä vähän kaksinaismoralismia, ottaa huomioon, että ne niin kuin juuri on poistanut Venäjän sodan vuoksi näistä kisoista. Eikö se olisi johdonmukaista, että Israeli samoista syistä myös poistettaisiin? Onko tässä sitten joku mutta tässä on ero? harmillisesti selkeitä poliittisia eroja. Että vaikka se tietyllä semmoisella moraalisella ja eettisellä kannalla tämä niin kuin vaikuttaa hyvinkin johdonmukaiselta ja aika suoralta, mutta tässä on paljon poliittisia eroja. Ongelmahan tässä on se, että Venäjä on hyvin tämmöinen vähän länsimaa vastainen maa ja ensinnäkin ja vielä hyökkäsi niin kuin toista EBU-jäsentä vastaan, niin se on poliittisesti hyvin semmoinen aika selkeä. Ja Venäjä sai niin paljon pakotteita päällensä, kaupallisia ja poliittisia, niin siihen tulee päälle semmoinen hyvin vahva poliittinen velvoite myös sitten EBUlle sitten myös tehdä asialle jotain. Mutta Israelin kohdalla tämä on hyvinkin erilaista, koska Israel on hyvin syvässä yhteistyössä ollut käytännössä ihan syntymästään alkaen, että niin kuin länsimaat käytännössä loi Israelin valtion. Ja niitä on nyt sitten vaikeaa lähteä murtamaan. Länsimaat ja käytännössä lähes kaikki Euroopan maat ovat olleet syvässä yhteistyössä kaupallisesti, kulttuurillisesti ja poliittisesti ja myös sotateollisesti. Että ne on ihan eurooppalaisia aseita, mitä ne israelilaiset käyttää siellä tappamaan niitä lapsia. Sponsored by. Sponsored by. The genocide sponsored by NATO. Ja on myös uutisoitu myös paljonkin siitä, että Euroviisujen pääsponsori on sellainen yhtiö kuin Moroccan Oil, joka on israelilainen yhtiö. Siinä on paljon suoraa yhteistyötä myös Euroviisujen kanssa myös. Ja Israeliahan kohtaan ei ole oikeastaan tehty mitään pakotteita ja mitään diplomaattisuhteita ei ole katkaistu. Niin EBUlla eikä yhdelläkään EBUn jäsenmaiden yleisradioilla ei ole minkäänlaista poliittista velvoitetta boikotoida näitä kisoja, eikä niin kuin poistaa käytännössä Israelia. Niillä ei ole käytännössä poliittisesti siihen niin kuin mitään velvoitetta tai syytä. Että jos esimerkiksi meidän Suomen Yle tekisi niin, että se rupesi boikotoimaan näitä kisoja, ne joutuisi maksamaan siitä sakkoa. No. Tämä on se tilanne, että kaikki ne vetomukset, mitä Ylelle lähetetään, niin niillä ei ole oikeastaan lopulta mitään merkitystä, koska Yle ei yksinkertaisesti ei voi boikotoida, vaikka haluaisikin, ilman että niitä ruvettaisiin sakottamaan sitten. Että niin, tilanne on tämä. Mutta missään tapauksessa nyt tämä Jesse Markin sitten ei ole menossa sinne edustamaan Suomea. Jep. Jos Israel on mukana. Varmasti Jesse on vähän niin kuin näiden vuoksi vähän semmoinen vähän sitten ristiriitoinen ehdokas, että todennäköisesti hän ei saa koko kansaa puolelleen näiden sanomistensa vuoksi, että sillä on ihan syy, minkä takia no muut artistit on ollut silleen hiljaa, että odottavat, että mitä Yle sanoo ja mitä EBU sanoo. On se ihailtavaa silleen, että sitten seisoo omien periaatteidensa takana. Joo, vahvasti kyllä. Mutta mitä sitten biisi? Siis biisi Glow. Oli se aika semmoinen sekamelska, hyvällä tavalla sekamelska. Joo, siinä on kaikenlaisia juttuja, että on se aika nokkela biisi siinä mielessä, että vaikka sen teemana on justiinsa tuommoinen ihan Jessen omien sanojensakin mukaan tuommoinen vähän tsemppibiisi. Sitä vaikka se on silleen temaattisesti aika, voisiko väittää aika tyypillinen, ellei jopa bländi
Mutta on se kuitenkin aika nokkela biisi, että miten siinä on yhdistelty vähän asioita, ja on se varmaan niin kuin sanoituksellisesti ehkä sille myös niin kuin luovin. Mä en niin paljon niitä sanoja kuunnellut. Mutta Joo, kuulosti kyllä. ihan hyvältä, että kyllä mä sen soittolistalle lisäsin, mutta ei tämä mun mielestä Euroviisubiisi nyt ole. Joo, ei välttämättä, mutta tietyillä niin kuin barometreilla tätä ajatellen se ehkä on, ellei jopa melkein paras biisi. Aika monella tapaa ehkä luovin ja nokkelin biisi tässä kattauksessa, mutta se ei ole silleen niin kuin Euroviisubiisi ehkä. Että tyypillinen tsemppibiisi, mutta vähän tämmöisellä melkein UG-räppimeiningillä, että aika uskalias temppu, mutta joo, katsotaan kuinka pitkälle se menee. Sitten mennään eteenpäin. 4. on Mikael Gabriel ja Nublu biisillä Vox Populi. Mikael Gabriel on suomalainen 33-vuotias rap- ja pop-artisti. Hän tavoitteli artistin uraa jo vuonna 2007, kun hän osallistui Idolsin koelauluihin Oulussa, mutta ei päässyt jatkoon. Hänen debyyttialbuminsa 5 miljoonaa muuta ilmestyi alkuvuonna 2009. Nublu on virolainen 27-vuotias rap-artisti. Hän nousi vuonna 2020 Viron rap-ilmiöksi, kun hänet palkittiin Viron vuoden artistina. Samana vuonna julkaistiin Mikaelin ja Nublun yhteiskappale Universum, joka nousi nopeasti molempien maiden kuunnelluimmaksi kappaleeksi Spotifyssa. Mikael ja Nublu löysivät toisensa somen kautta. Nublu aloitti musiikin tekemisen, kun hänellä oli tylsää yliopiston asuntolassa. Mikael Gabriel ja Nublu sanovat, että heidän yhteistyönsä on ollut antoisaa. Mikael sanoo, että Nublu on superhauska ja hänen kanssaan tapahtuu aina jotain eikä ole tylsää. Nublu puolestaan sanoo, että Mikael on ahkera studiossa eikä hän tajua, miksi Mikaelilla on pahan pojan maine, koska hän lähtee aina studiolta suoraan kotiin. No niin, mihin sä oot menossa vähän tuonne kadulle vähän kuule pahittaa? En mä mene kotiin. Mä menen nukkuun. Mutta täytyy mennä vähän pelaa Fortnitea. Biisin mukaan kaikilla on oikeus mielipiteeseen, mutta ei kuitenkaan saa pitää omaa mielipidettä muiden mielipiteitä tärkeämpänä. Indeed. Semmoinen biisi. Kyllä tämä varmasti luulisi, että jää aika monen mieleen sille aika helposti, että tämä voi olla aika vahva ehdokas. Ihan vaan sillä viron kielen elementillänsä vähintään myös. Onko Viro muuten, onko ne julkaistu jo, että ollaanko me samassa semifinaalissa Euroviisuissa kuin Viro? Että saako Viro äänestää meitä? Niin. Saadaanko Virolta ääniä? Jee. Saa nyt muutenkin. Mutta. Totta kai. Mutta joo, sehän kiva elementti. Ja tässä biisissä on ehkä mun lemppari lyriikka. Jos ootte leijoni, niin miksi teillä lauma määkii? Aika hyvä, tykkään se aika kiteyttää aika hyvin ton niin kuin koko teeman. Pretty good niin kuin tällaiseksi moderniksi suomalaiseksi räppibiisiksi. Ja virolaiseksi myös. Ei ole semmoista musaa, mitä itse etsisin kuunneltavaksi. Joo, ei munkaan, mutta kai se tuntuu tekemään se oma asiansa aika hyvin. No sitten numero 5. Sara Siipola. Biisin nimi on Paskana. Sara Siipola on 27-vuotias laulaja ja lauluntekijä. Hän solmi levytyssopimuksen Sony Musicin kanssa vuonna 2019. Sara Siipola nousi 4. sijalle Yle X:n läpimurto 2020 listauksessa. Hän on ollut mukana Tähdet tähdet -ohjelmassa. Hänen tavoitteenaan on olla Suomen isoin laulaja. Paskana biisi käsittelee surua ja antaa kuulijalleen luvan olla rikki. Sara Siipola sanoo, että tämä biisi on voimabiisi, jonka voima tulee just siitä, että biisi antaa luvan olla paskana. Hänen elämässään oli tilanne, jossa läheinen menetti isänsä, ja hän seurasi tätä läheistään, joka vaikutti olevan 2 maailmassa samaan aikaan. Tai omassa päässä on surun keskellä ja maailma on pysähtynyt, ja sitten ulkopuolella muut vaan jatkaa elämää.
Sara Siipola lähetti myös viestin yhdellä videolla kaikille tyypeille, jotka kamppailee sen kanssa, ettei uskalla tehdä mitä haluaa. Hän sanoi, että jumalauta, antakaa mennä. Tämä on sun elämä. Sillä mitä koulukaveri sanoo, ei ole mitään väliä. Jos mä pystyn, säkin pystyt. Right. Mitä mieltä olet biisistä? En tiedä. Yleisesti katsoen aina vähän tuppana aina vihaamaan näitä masennusbiisejä. Tai vaikka tämä nyt sanottiin, että tämä nyt on tämmöinen voimabiisi, mutta olisi kyllä aika masentavan kuuloinen kyllä, mutta raskas hautajaisbiisi. Ja aina pitää se tietty määrä sitten aina olla viisuissa, että ne ei itseäni yleensä aina innosta. Mun mielestä laulaja hahmona on tosi niin kuin neutraali silleen, että jääkö mieleen. Se on aika paljon kiinni sitten juuri siinä kai niissä sanoissa ja sitten siinä melodiassa, että taitaa olla tällä hetkellä ehkä suosituin, tai Se on lukujen mukaan. Silloin tosi semmoinen erottuva laulutyyli. Joo, me ollaan itse asiassa eräs kaveri sanoi, että hän ei kestä sen laulua ollenkaan. Se on niin kuin hänen mielestään hän niin kuin laulaa ilmeisesti vähän niin kuin juuri sillä sävelkorkeudella, mikä ärsyttää häntä niin paljon, että hän ei vaan pysty. Ei kestä, että niin kuin selkeä inhokki. Ja se vähän tuntuu, että ehkä se on vähän sellainen piirte, että jotkut tykkää oikein paljon ja jotkut sitten ei vaan. Ja sitten ei millään. Itse en kyllä ollut silleen, että minä en kestä tätä kuunnella, mutta... Siis mulla oli eka reaktio oli se, että mä en kestä tätä. No niin, there it is. Se on hyvä, että on semmoinen laulutapa, mikä erottuu ja mikä on sun tyyli. Kuinka hän kääntää sen? I'm all fucked up. I'm a fucking wreck. Jep, mutta kun ei saa käyttää kirosanoja, vai saako käyttää nykyään kirosanoja? Ei. I'm all messed up. I'm all beep. Pysäyttäkää! Itse asiassa nyt mä oon sitä mieltä, että tämä viisuihin. Kyllä näillä mennään ja Israeli ohi. Ja sitten numero 6. Sex Money biisillä. Aha, onko Sex Money number 6? Six Money, se on nyt Six Money. Hän kilpailee biisillä Mania. Hän on 23-vuotias artisti ja lauluntekijä ja räppäri. Hän on yksi Suomen suosituimmista artisteista tällä hetkellä, ja mulla ei ollut mitään hajua hänestä. En ole ikinä kuullut. Mä tästä jotenkin huomasin, kun nämä kaikki artistit on sellaisia, että kuka tämä on, tai melkein kaikki. Silleen, että joku Mikael Gabriel, niin kyllä mä siitä nyt olin kuullut, mutta muut on silleen, että kuka toi on? Niin vähän, olen pihalla. Pihalla. Hän on siis yksi Suomen suosituimmista artisteista tällä hetkellä. Hänet palkittiin vuoden 2023 Emma-gaalassa vuoden kotimaisena artistina. Musiikin pariin hän päätyi isoveljensä Isaac Senen innoittamana. Tämä veli osallistui UMK:hon vuonna 2022. Ja Sex Money aloitti musiikin tekemisen vuonna 2016 ja vuonna 2019 hän julkaisi debyyttialbuminsa Sextape. Albumi oli 80 viikkoa Suomen virallisella albumilistalla. Eka ihminen, jolle Sex Money kertoi osallistumisestaan UMK:hon, oli hänen mummonsa. Sex Money päätti osallistua UMK:hon, koska veli ei päässyt jatkoon edustamaan Suomea. Ja lisäksi Kääriälle tehtiin hänen mielestään väärin viime vuonna, joten nyt hän haluaa... Never forget. Never forget. Joten nyt hän haluaa hakea sen, mikä suomalaisille kuuluu. Eli Euroviisuvoiton hän haluaa mennä hakemaan. Jaa. Olisi voinut tehdä paremman biisin. No älä nyt. Hän oli niin symppis ja ihana siinä haastattelussa. Joo, mutta kun ei ne kuuntele niitä haastatteluja, että sä pistät sitä haastattelua lavalle, sä pistät tämän biisin sinne, ja kuule, se on, ei se vaan riitä. Tämä biisi kertoo maniasta, eli mielenterveysongelmista. Sex Money sanoo, että joskus on vaikea siinä itse tilanteessa sanoa asioita hyvin, mutta lauluja kirjoittaessa on aikaa miettiä, eikä kukaan tuomitse siinä vaiheessa. Hän toivoo, että hänen musiikkinsa auttaa ja antaa voimaa ihmisille.
Hän haluaa inspiroida ihmisiä löytämään oman juttunsa. Hän sanoi myös, että TikTok tuo paineita, kun pitäisi koko ajan olla uutta biisiä tulossa. Ja sitten hänelle tuli sellainen kierre, että ei syntynytkään enää mitään. Ja tämä Mania-biisin tekeminen vapautti hänet. Ja tämä biisi on sellaista musaa, mitä hän nyt haluaa tehdä. Se oli vähän tämmöinen toinen Olen paskana -biisi tänä vuonna. Hyvää työtä, mutta en pistä Euroviisuihin ehkä nyt kuitenkaan. En minäkään pistäisi. Aihe ihan hyvä ja näin, ja kyllä siinä ihan tietynlaista hyvää menoa oli . Mutta siitä nyt pääasiassa jää vaan mieleen se Mania. Ja Mexicoon! Jep, ja siihen se vähän jää, että se vähän niin kuin enimmäkseen se vähän unohtuu se biisi verrattuna ehkä näihin muihin, että se vähän jää sinne. Ja tässä kyllä sitä jo tosiaan huomioon, että jos tämä nyt sitten on Suomen suosituimpia artisteja, niin kyllä minäkin tässä vähän niin kuin huomasin näitä kuunnellessa vähän ajatella, että mä en oikeasti tiedä niin kuin tämmöistä modernista suomalaisesta musiikista niin kuin yhtään mitään, kuin paitsi sen, mitä mä kuulen ja sitten UMK:ssa. Niin kuin kirjaimellisesti. Että Tämä on jotenkin hassua, että missä vaiheessa se tapahtuu. Niin kuin missä vaiheessa milloin yhtäkkiä niin kuin putosi? Mulla ei mitään haju. Että niin kuin sä selität mulle niin kuin näitä historioita, että ne on tehnyt sitä ja tätä ja tota, ja mä oon niin kuin, I don't know. No, en minäkään mitään tiennyt. Mä etin ja katsoin videoita, niin jos ne tiedät, niin Just tää. Että niin kuin, mutta se on vähän semmoinen kaksi asiaa, mikä tässä vähän niin kuin sotii kaikkea tätä vastaan. Että ensinnäkään, kun meillä ei oikein ole tämmöistä niin kuin massakulttuuria enää, että se on niin pirstaloitunut tämä massakulttuuri niin paljon, ja toiseksi sitten on se, että me ollaan niin vanhoja, että ei meidän tarvitse välittää, että mikä on suosittua. Että se massakulttuuri on enemmän, niin kuin se on kohdistettu nuorille, ja nuorille se on tärkeämpää, että ne tietää, mikä on suosittu ja mikä on niin kuin in. Kun taas sitten me ollaan niin kuin jo tässä vaiheessa, että who gives a shit anymore. Ja itse on jäänyt sillä niin kuin itselle. Ne suositut on vieläkin, Jenni Vartiainen ja Kisu. Ja Kisu lopetti. Niin, että niin kuin, mitä mä nyt teen? Ketäs niitä? No hei, mä tiedän Erika Wigmani. Eikö se ole aika uusi? No niin, on se niin kuin aika silleen... Niin kyllä mä niin kuin vielä sinnittelen täällä silleen epätoivoisesti. Mä tuun vähän perässä, mutta täällä mä oon. Joo, kyllä minäkin tiedän, mitä tapahtuu, mistä nuoret tykkää. Mutta joo, tässä se huomaa, että niinku se on jännä, että niinku UMK on mun ainoa niinku semmoinen tapa, kuinka mä ylipäätänsä tiedän niinku mistään mitään. Ja nekään ei ole niinku välttämättä näiden artistien niinku niitä suositumpia tai parhaimpia biisejä, vaan että se, että mä tiedän Sexmanelta ainoastaan tämän biisin enkä mitään muuta, ja tämä on varmaan niinku hänen tasollaan varmasti jossain siellä niinku ihan lähempänä pohjaa sitten ehkä hänen muihin hitteihin verrattuna sitten. Että I don't even know, mikä on Sexmanen hitti. En mä tiedä. Niin, there we are. Mutta en mä muistanut niinku sen isoveljen osallistumistakaan UMK:hon. Siis mä en niinku, mulla on niinku joku reikäpäästä tai jotain, siis mä en taju mistään. Mikä se isoveljen nimi on? Isaksene. En mä muista. Sitten numero... The great finale. Numero 7. Windows 95 Man. Vai mitenköhän toi nyt sitten sanotaan? No se on niin, miten onko se suomalaisittain vai englantilaista, onko se Windows 95 Man vai onko se Windows 95 Man? Biisin nimi on No Rules. Tässä biisissä fiittaa Henri Piispanen. En mä tunne häntäkään, miksi edes kerrot? No nyt sä... Mutta kerro lisää. Nyt sä tiedät. Windows 95 Man eli Teemu Keisteri on Helsingissä asuva kuvataiteilija ja DJ. Hänellä on taidegalleria Kalliossa ja hän tekee ASMR-videoita ja maisteluvideoita YouTubeen. Henri Piispanen puolestaan on ääninäyttelijä, laulaja ja juontaja. Tämä edustusbiisi on Windows 95 Manin ensimmäinen single-julkaisu ja bilepängeri, jossa vastustetaan turhaan rajoittavia sääntöjä. Windows 95 Man ja Henri Piispanen
lupaavat häpäistä itsensä UMK-lavalla, jotta kaikilla on kivaa. No kiva. Windows 95 Man toivoo, mä en osaa, niin kuin, kello on 10:30, mä en pysty tähän enää. Jatka, täytyy jaksaa eteenpäin. Täytyy jaksaa. Se kohtaus, kun Dumbledore juo sitä myrkkylientä siellä luolassa ja Potter pakottaa juomaan. Kill me! Windows 95 Man. Niin. Windows 95 Man toivoo, että heille, siis mä oon tehnyt tämän Sinä sen kirjoitit. Niin, joskus 11 aikaa yöllä. No niin, kello on 11 kohta. Nyt kohta. Sä oot kohta samassa tiloissa kuin missä niin, sä sen kohta kirjoitit. tästä saa selvää. Niin. Windows 95 Man toivoo, että ihmisille tulee biisistä sellainen olo, että ei se ole niin vakavaa ja sä voit olla just sellainen kuin sä oot. Se on ilon juhla ja no rules. No rules. No rules. Ja mä oon kirjoittanut tänne You touch my Windows 95. Joo, niillä oli kyllä kovat viikset. Ja itse no siis tää on aika hassu, koska silloin kun viime vuonna Käärijän biisistä, kun silloin oli vähän se, että onko tämä plagiaatti tuosta Electric Callboyn biisistä We Got The Moves. Sitten mä kuuntelin sitä biisiä, musta tuli iso Electric Callboy-fani. Ja nyt kun mä kuuntelen tätä biisiä, niin tää on, onko tämä meidän tämän vuoden Electric Callboy-plagiaatti? Tai no, en minä sitä pysty niinku yhdistämään niinku suoraan, silleen oikein suoraan mihinkään Electric Callboyn biisiin, mutta sanotaanko näin, että se esteettisesti kyllä vähän muistutti aika vahvasti joitakin heidän biisiä, varsinkin musiikkivideoitaan, että kannattaa ehkä Electric Callboyn biisi, onko se Pump It, kuunnella. Sieltä saattaa ehkä huomata tiettyjä tutun näköisiä elementtejä. Mutta siinä on vähän niin kuin saa samanlaista vähän semmoista komediallista otetta ja ne viikset ja koko vähän tuo visuaalinen ilme on vähän sieltä vähän otettu. Ja mutta vaan ilman sitä vähän sitä heavy metal meininkiä sitten. Tämä oli kyllä tämmöinen perinteinen Euroviisu perseily biisi. Joo, kyllä. Pitää olla yksi Euroviisu-komedia-biisi, että ei kai siinä, että ehkä tässä haetaan vähän sitä kääriä meininkiä sitten siinä mielessä. Se niin. Repesin sitä haukkatehosta, että mikä siellä biisissä oli. Joo, kyllä. Se on semmoinen aika hyvä Windows 95-tehoste kyllä, että ehkä vanhoilla tietokoneilla saatettiin tehdä vähän tuollaistakin. Mutta tässä on nyt ongelma tämän artistin nimessä ja vaatteissa. Mikäs ongelma siellä? No siellä on semmoinen ongelma, että EBUn säännöissä kielletään mainostaminen. Niin totta. Mutta niin. ei Windows 95 enää myydä. Mutta Windowsia kyllä myydä. Mutta mikäli hän siis voittaa, niin hänen nimensä, asunsa ja lavashownsa tulee muuttumaan. Aika paha, että onko se sitten Operating System 95 Man. Ikkunamies. Ikkunamies 95. Niin kuin, why not? Joo, vaikeaksi menee. Mutta joo, siis totta. Onhan siinä ollut jotain aikaisempiakin esimerkiksi, että on täytynyt muuttaa jotain lyrikkaa tai muuta, että kun ei saa viitata brändeihin tai muuta tämmöiseen. Yes. On toi vähän sitten, että jos sä oot äänestänyt sitä lavashowta ja sitä artistia ja sitä hahmoa sinne, ja sitten se vaihtuukin ihan, tai kun toi on se koko paketti. Niin, ja se on vähän se Windows 95 on aika tärkeä elementti. Ja sitten jos se vaihtuu nyt ihan kokonaan, niin, ja sitten kun ei kerrota, että mihin se sitten vaihtuu. Että nyt se on vielä eri esitys tässä UMK:ssa, mutta jos se menee nyt sitten edustamaan Suomea, niin no tuskin menee. Se on toi paskana, mikä menee. Mutta, niin. mutta anyway, jos menee, niin sitten se vaihtuu kaikki. Ja sitten se vähän niin kuin äänestää sikaa säkissä siinä, kun vähän joo. Mitä sieltä sitten tulee. Mitä lopulta lähdet, että tämä on vaan tämmöinen UMK-hassuttelubiisi. Haha, olipa kiva, mutta ei mennä sillä. Siinä oli kaikki biisit.
Mikä fiilis jäi? Mä oon paskana! Joo, tää on vähän jännä, että mitä kun olen lukenut mielipiteitä, että yleisesti katsoen ilmeisesti on pidetty, että taso on aika kova, mutta kuitenkaan ei mitään semmoista selkeää superhienoa biisiä ei ole. Että on vähän on tämmöinen vähän kääri ja krapula päällä, että olisi ollut kyllä aikamoista, jos niin kuin heti seuraavana vuonna olisi ollut niin kuin yhtä kovaa biisiä, ei muutenkaan, että niin, en tiedä. Kai me mennään nyt sitten sillä Sara Siipolalla sitten vähän ehkä toivottavasti sitten jonkin finaaliin asti sitten, mutta ei kyllä, ei tällä kattauksella ei voiteta kyllä, että ei vaikuta siltä. Tosi sääli, koska Kääriä käänsi kaikkien katseet nyt kuitenkin Suomeen. Kyllä. Niin sitten, että meneekö tässä nyt tilaisuus, että olisiko pitänyt kutsua joku Erika Wikman kokeilee uudestaan. Että tuutko vähän tänne nyt? Jep. Että joku Tsitsiolina 2, mikä toinen pornonäyttelijä on tee siitä biisiin. Se niin, että kai niitä nyt löytyy. Jana Jameson, en mä tiedä, go. Tai ehkä se on sitten ensi tuleville vuosille sitten. Lähdetään vähän niin kuin nostattamaan taas vähän tätä tunnelmaa sitten taas uudestaan. Niin kyllä mä luulen, että se tulee sitten joskus myöhemmin. Mutta ilmeisesti Euroviisufannit niin kuin ihan pitää Suomen biisejä kuitenkin ihan hyvätasoisina. Joo. Ja laadukkaina ja on tykännyt, mutta itse en nähnyt nyt sieltä, kun se Kääriä oli niin semmoinen selkeä, että se erottu. Ja sitten kun siihen tuli vielä se lava-show, niin sitten se niinku oikeasti sellainen, että kun ei ollut nähnyt sellaista ennen, että mä oikeasti nauroin ääneen, että mitä tää on. Jotenkin, että mitä tapahtuu, mitä noi tekee, mitä. Niin se oli jotenkin sellainen, että siitä tuli ihan sellainen, wow, what? Jep, mutta se on se Kääri ja krapula, että niinku ei voi olla niinku joka vuosi, ei voi olla silleen, ei se vaan voi olla niin. Että nyt vähän niin kuin nyt perusvuosi, mutta kuitenkin yleisesti katsoen parempaa kuin mitä ehkä joskus aikaisemmin ollut, että kai se Yle on pistänyt yleisesti katsoen vaan enemmän paukkuja näihin juttuihin, että taso ei ole kuitenkaan silleen merkittävästi huonontunut verrattuna johonkin viime vuosiin, että tästä on hyvä jatkaa sitten joskus tulevaisuuteen, että oli sitten Wikman tai kuka tahansa tai joku uusi yllättäjä, että joo, että nyt vähän tuntuu siltä, että enää me Euroviisu. Pretty good, mutta let's see what's next year. Mennään me edustamaan. Joo, Riemu band. Riemukas 95. Mutta sitten mä katsoin vielä eurovisionworld.com-sivustolta, että mitkä näistä biiseistä on saanut parhaimmat arvostelut. Niin siellä korkeimmat pisteet oli biisillä Kuori mua. Se sai 4,3 tähteä. Okay. Dancing with Demons sai 4,6 tähteä ja Paskana sai 4,7 tähteä. Okay. Tällä Manialla oli alhaisin tähtimäärä, eli 3,7. No hei, 3,7-4,7 aika hyvä. Kyllä mä varmaan itsellä pistäisin mieluummin jonkun Dancing with Demons shit, mikäli toi, mutta jos Cyan Kicksin ehkä sinne lähettäisin itse mielelläni. Mutta jos se paskana sinne menee, niin eikä siinä. Tuskin mä siitä kovin paskana on. Mutta joo, kyllä mä haluaisin sinne rockia lähettää mieluummin. Sillä biisillä tai paskana biisin musavideolla on eniten näyttökertoja tubessa tällä hetkellä. Eniten tykkäyksiä myös. Ja sitten siellä samalla sivustolla, siis tuolla eurovisionworld.com, siellä oltiin kysytty myös, että kenen pitäisi voittaa UMK. Ja tässä oli annettu ääniä 12 672 kappaletta. Ja Sara Siipola sai niistä äänistä 4510. Ja sitten Cyan Kicks tulee perässä äänimäärällä 2796. Eli siinä on aika iso ero. Aika iso, joo. Kun noista tähdistä, biisien saamista tähdistä voisi saada sellaisen kuvan, että on aika tasasta. Mutta Euroviisufanien mielestä pitäisi lähettää toi paskana.
Jep. Mä nyt tässä justiinsa vähän katselen, miten on Spotifyssa. Ja. Ja paskana on saanut jotain 1,5 miljoonaa. Ja Dancing with Demons on sitten 800 000. Vox Populi melkein 1 miljoona. Kyllä se vähän vaikuttaa aika siinä mielessä aika selvältä peliltä. Mutta hei, katsotaan, hei, lavashowt on vielä tulossa. Ei tiedä, jos joku räjäyttää lavashown kanssa. Ja ei sitten tiedä, jos toi onkin livenä toi Siipola. Jotenkin omastakin mielestä sykähdyttävä. Ja jos siinä on joku tosi upea lavashow tai jotain. Visosi. Toivottavasti se ei ole sellainen, että tyyppi vaan seisoo siinä. Siniset valot ja vähän tähtiä taustalla ja valot pyörii. Nyt kun minä katson tätä Sex Mania, niin kyllä Mania, sitä on kuunneltu 1,3 miljoonaa kertaa, että okei, mielenkiintoista. Hän nouseekin sieltä yhtäkkiä. Hän nousikin ja yhtäkkiä. Ja haastaa kaikki. Hoho, who knows. Miten toi kuori mua? Se on kuule 600 000. No Rules 500 000. Jesse Markin Glow. Ja silloin vähiten 400 000. Those are the numbers. Että kyllä Sara Siipola on kaikissa ykkönen. Sanotaanko, että kyllä se Sara Siipolan biisi tietyllä tapaa se sopii sinne muiden Euroviisu-hautajaisbiisien kanssa varmaan ihan hyvin. Katsotaan. Ehkä se pärjää. Tai sitten se hautautuu sinne joukkoon. Niin. Ja laulaa omaa hautajaisbiisiä siellä. Pysäytäkää pisteiden laskua. Ei kestä enää. Joo. Palataan asiaan sitten, kun Euroviisut lähestyy. Niin. Noniin. Mutta tämä oli tässä ja kello on 11 yöllä. Hyvää yötä! Kato, se jää päähän. Se jää päähän tämä homma. Eli se toimii. Se toimii. Se selkeästi toimii. Se on paras biisi. Let's go. Let's go. Kohti UMK:ta ja sen yli Euroviisuihin. Kiitos kun kuuntelitte jakson. Seuratkaa meitä Instagramissa. Antakaa meille 5 tähteä. Jep. Spotifyssa. Se on Riemukastille 12 pistettä. Kyllä. No niin. Hei, kiitos. Näkemiin. Hei. Hyvää yötä.